On perjantai. Ja jatkamme tätä Jyrsimen rassausta tässä Rassausta taas. Mä tuolla vanhalla imuriräppänällä niin on siivoillut leikkuunestesäiliötä. Silloin kyllä tää vähän kehitellä joku rassi, millä sitä saisi tuolta vähän kaivettua. Sillä on melko paljon lastuja tuolla pohjalla, mutta meinasin tuon vaihteiston purkaa tässä vaakakaran viimein, niin pysty siihen sitten vähän arpootumaan mitä moduulia nämä pyörät ja mahdollisesti kokeilee, että onko ne täysin jotakin valurautasia vai voiko ne hitsattavaa valua vai mitä ne olisi, että minkälaisen korjauksen siihen voisi tehdä tai sitten kysyä, kun saa nuo numerot, niin sieltä tehtaalta noita rattaita, mutta sähkökaapin minä erkaannutin tuossa. Ajelutin sen tuolla pystypäällä, käytin liinalla ja tuohon siirsiin ja täälläkin vähän on näköjään jostain syystä löysällä tämä topparilevy tuonne sormitiukkuusmallia, mutta tästä mun täytyy nuo remmit päästää irti, niin se on 2/2 pultilla kannalla tuo moottorin kiristys, niin minä löysään. Tämä on vähän sen verran ahas väli, mulla ei oikein nyt tää investoija semmonen kamera, että sais sen vähän lähempiin kuviin, niin mettää ottaa tästä tämmösiä tunnelmapalasia vain, niin. Ei siinä minä löysään nuo 4 pulttia ja päästä nuo remmit pois, niin jatketaanpa sitten kun on irrotettu. No niin, nyt on tuolla on siivopyörä. Siellä olisi 3 kantta, nuo pitää ottaa seuraavana pois tuolta. Saadaan laakerit näköiselle. Sillä minä jatkaa seuraavaksi. Mä pikkusen pitää ottaa tuossa harjaa ja pyyhkäistä moskaa, ettei sitä varise, vaikka pitäähän ne nuo laakerit uusia, niin kun niitä on, tuo laakeri on täysin rikki, niin eipä se tuokaan taida sitten olla enää. Ja kun tämmöisen purkutyön tekee, niin samoin on panna uutta sitten. Tää nyt kaivaa ne esille ja ensin ratkaistaan tuo hammasratasasia ja sen jälkeen ostetaan siihen laakerit. Mutta minä otan taas pätkän, kun mä saan tuon laipo pois tuolta. Tuolla on nyt ne kannet. Tuo ylimmäisenä tuon näköinen. Tuo seuraavana on tuommoinen kansi ja tuo mistä tulee tuo veto läpi. Sillä on Stefaa tuolla. Ja tämä näyttää tälle. Alhaalla on tuommoinen kiristettävä lukitus, sitten on noilla pulteilla nuo seuraavat akselit. Tuollakin on löysällä tuossa keskellä tämä on. Sille on tapahtunut jotakin. Mutta ei kai siinä, niin mä kokeilen tämän tästä hienontaa osiksi. Hienontaa nyt osiksi sitten Katsotaan mihin suuntaan ne sitä lähtee. No niin, nyt on osa pöydällä. Niin Otaanpa niitä vähän tuossa. Niin. Annapa tuon johonkin muualle. Voi nakata tuosta sivuun. Niin. Tuollahan oli se varmaan tämä hammasratastuho aiheuttaja, eli laakeristo on jäljellä tämän verran. Tuommoinenkin palanen vielä tuolta löytyi.
löytyi seasta. Ja tämä on tuolla ylimmällä. Tämä... Oho, tuo ei näy tuonne, mutta tämä akseli ja tämä on niin toinen karasto alaspäin tämä rataspaketti ja siellä on tuo isompi alennus on vielä tässä tätä ennen tämä niinku akselilla tuolla keskellä tämä ja tämä ratas sitten vastaa siihen, mille on tullut taas tämmönen hammaskato ja sitten on tämä vetoakseli, tämä mistä se tulee moottorista, niin tässä ratasyksikössä on sitten kans vikkaa niin. Se onkin kaikista hampaattomin. Että niille nyt pitäisi sitten jotain tehdä. Minä nyt otan nuo erilleen tuossa ja ruveta kahtelemaan niistä mikä moduuli tämä on ja panna varmaan sähköpostia sinne tekijälle, valmistajalle. Onko settiä saatavilla tähän toi? Tai jotakin, mutta näillä eteenpäin, niin ei kai siinä. Siinä se on niin vaakakaraa osina, että mitähän tuohon nyt sitten meni. Meni loppuseen aikaa 2,5 tuntia. Noin. Tuollakin on tässä rattaassa on pikkusen tuossa nokaassa muutama jälki, mutta ensin se käy nuinkin. Käypäinen on se nuinkin Tosiaan tämä paketti on päässyt purkeentumaan tuon laakerin takia. Semmonen, ei kai siinä pitää ruveta purkahan nuo rikkinäiset rattaat erilleen ja tästä kun selviää nuo rattaat niin sitten vasta kahtoa nuo laakerit, ne nyt on kaikki näköjään aika yleisen näköisiä kokoisia. Varmaan ihan kohtuudella löytyy, mutta ei kai siinä niin jatkamme näillä eväillä sitten.